toinen erä oli meitä semmoista peliä, mitä tässä pitää pystyä pelaamaan koko ajan. Ylivoimamaalit jäi puuttumaan niin kuin niistä hetkistä, mitä me saatiin, pystyttiin jauhaa, että siinä varmaan olisi voinut eri tavalla käydä, mutta saipa ansaitsi tänään voittonsa ja me opitaan tästä ja luetaan läksymään. Oliko siinä se eka erä? Teillähän oli avausvoitto, oli tosi terävä, mutta siinä heti tulee jäähyä ja nopea avaus, niin kuinka paljon se rikkoi? No ei mennyt huonosti tuntu valmistautuneena, mutta tietysti tommonen, meillä on hyviä pelaajia ja tommoset, sille voinut pitää. Hienosti teki ensimmäisen maalin ja sanottu, niin Saipaa erittäin, heillä on erittäin hyvä kärki ja hyvä muutenkin joukkue, tasainen peli ja tietysti me johdettiin vielä pari minuuttia ennen loppua, että tämä olisi ollut voinut tulos olla erilainenkin, mutta tällä ei tänään. Tuli paljon maaleja, meni sisään, taisi olla kaikki meni niin maalin edestä. Siis onko se painanut teillä jalka tänään, tuli sitä, että se johtuisi? No, huonosta puolustamisesta se johtuu, että sieltä päästään lyömään niitä irtokiekkoja sisään. Ja ihan semmoisen puolustamisen tästä tietysti menesty pitkässä juoksussa, että se on ensimmäinen asia, mitä meidän täytyy parantaa. Onko mitään asiaa, mistä se olisi voinut johtua? No ei sitä valmentajana koskaan tiedä, että miten se voi, ei sitä niinku, ehkä se pelaa, että sen paremmin sitten tietää, että mistä se johtuu, mutta en tiedä.